otsikosta muodostuu omalla tavallaan, niin kun katson uudestaan sitä, niin vähän ehkä, vähän monimutkainen, mutta mä koitan nyt avata tätä, että koitan kokonaisuutta, mistä on kysymys, ja tuoda sitä myös niin kun tähän niin kun teidän teemaan. Mulla itsellähän ei ole pedagogisia opintoja tai muuta sellaista taustaa tässä, mutta tietyt asiat on sillä tavalla yleismaailmallisia, että niitä voi ajatella myös niin kuin ihan niin kuin normaalin organisaation toimintaan tai vaikka koulumaailmaankin. Mutta tässä on muutama sana itsestäni, eli Mikko Malmgren, ja olen töissä vuoden verran DigiFinlandissa töissä johtajana, ja vastuualueena on niin kuin ekosysteemi- ja alueasiakkuudet. Ja asun Espoossa plus 40, no ehkä nyt voisi laittaa miinus 50, mutta toi näyttää paremmalta. Perheeni CK-eronomistaja ja niin kuin varmaan moni muukin Espoossa mun ikäinen mies niin harrastaa ulkoilua jossain muodossa ja rakentamista ja matkustamista. Eli aika niin kuin stereotyyppi profiili näköjään tähänkin tuli. Mut työelämästä niin tässä on kolme kulmakiveä, joita itse niin kuin pitänyt esillä, eli talousteknologia ja sitten niin kuin tämä julkinen hallinto tai julkisen sektorin yhteistyökulma ehkä niin kuin tässä yhteydessä on niin kuin vahvana. Ja näiden kolmen teeman ympärillä aika paljon teen nytkin työtä. Tämä on niin kuin työssä mukana, mutta tämä kyllä kiinnostaa ihan vapaa-ajallakin. Ja tämän lisäksi tässä on myös tukena, että mä harrastan tässä sivussa myös maan hallituksen jäsenenä KOSissa, eli Suomen avoimien tietojärjestelmien keskuksessa. Ja intressi, jolla mukana liittyy näihin niin kuin avoimen koodiin, avoimen tapaan kehittää avoimen dataan ja tämän tyyppisiin tekijöihin. Ja se sopii myös aika hyvin näihin kolmeen aikaisempaan pointtiin kanssa. Mutta sitten mä edustan yhtä noista tuosta 6-10% Suomen väestöä. Ja osaako joku sanoa, että mitä ryhmää edustan? Nyt mä en näe käsiä siellä, mutta jos joku huikkaa. Osaako joku arvata? Ei hirveästi näy käsiä. No arvoisin, että ei kukaan. No mutta siis mulla on lievä lukihäiriö. Ja se on ehkä semmoinen niin kuin handicappi, tai en tiedä, onko nyt handicappi, mutta kuitenkin niin kuin tässä yhteydessä semmoinen tekijä, joka mun mielestä voi olla niin kuin, on niin kuin hyvä nostaa kanssa esille, koska se on kuitenkin aika yleinen, ja mun tyttärellä on kanssa sama probleema, mutta täytyy sanoa, että ennen ei ollut paremmin, kun seuraa mun tyttären koulumaailmaa, että miten se tämmöiset asiat hanskataan. Mutta tämä vaikuttaa ehkä omalla tavallaan kanssa tähän mun esityksen sisältöön niin tietyltä osin, mutta mennään eteenpäin. Muutama sana tästä niin mun työnantajasta, eli DigiFinlandista. Jos yhtiö ei ole tuttu, niin DigiFinland on tällä hetkellä valtion omistama yhtiö, mutta ensi vuoden alusta lähtien meillä on tavoitteena saada kaikki hyvinvointialueet ja Helsingin kaupunki ja HUSi myös meidän omistajiksi. DigiFinland on varmaan niin kuin ehkä tunnetaan paremmin meidän niin kuin tuotteen tai palvelun kautta Oma Olo, joka nyt on tässä niin kuin koronan kautta tullut varmaan valtaiselle väestölle tutuksi näiden korona-oirearvioiden kautta. Mutta meillä on myös muita palveluita ja tulossa uusia. Ja meidän fokus on aika vahvasti tuo sote-puolella, mutta myös niin kuin pelastustoimia ja myös muut toimialat on mukana. Mutta tuottavuus ja vaikuttavuus on niin kuin tämmöisiä niin kuin vahvoja niin kuin tekijöitä tässä meidän toiminnan ympärillä. Yhteen toimivuus ja kaikki siihen liittyvät asiat on niin kuin vahvasti niin kuin meidän niin kuin tavoitteessa mukana. Ja tämä yhteen toimivuus, niin kuin, sehän ei ole ainoastaan teknologiaa, vaan se liittyy myös niin kuin, se jaotellaan niin kuin teknologiaa, semantiikkaa, juridiikkaa ja organisatorisiin tekijöihin. Eli se on niin kuin mielenkiintoinen kokonaisuus, joka on niin kuin aika yleinen niin kuin tavoite myös niin kuin muillakin toimijoilla. Tiedolla johtaminen, tärkeä kokonaisuus tässä kokonaisuudessa kanssa ja siihen liittyvä itse asiassa mun esityskin tulee aika pitkälle olemaan tiedolla johtamispainotteinen.
tässä vielä ihan lyhyesti, että mitä asioita DigiFinlandilla on tärkeitä. Eli me halutaan, että meidän palvelut on sellaisia, että ne on tarvelähtöisiä, eli niitä halutaan käyttää. Ja sitten se niin kuin tämä perusajatus niin kuin digitalisaatiosta on, että digitalisaatio ei ole vain teknologia, vaan niin kuin se on toimintatapojen muutosta, ja sitä halutaan olla tukemassa omalta osalta. Ja yhteistyö, kun kehitetään palveluita, niin se yhteistyö on niin kuin A ja O siinä mukana. Tässä on muutama tämmöinen, ehkä hieman provokatiivisiakin niin kuin tämmöisiä väittämiä. Ei välttämättä totuuksia, mutta nämä on niin kuin, ei pitkän analyysin tuotoksia, vaan tämmöisiä niin kuin, nopeita ajatuksia, joita laitoin mukaan tähän näin, jotka liittyy vahvasti tähän kokonaisuuteen. Eli tähän tämä data ja siitä niin kuin saatava informaatio on niin kuin äärimmäisen tärkeää. Siihen johtamiseen liittyen sitten niin kuin, siinä niin kuin sen informaation hyödyntäminen niin on niin kuin hieno asia, mutta se on myös haastava. Mutta datan arvo on niin kuin kiistämätöntä. Sitten tästä teknologiasta, niin teknologiahan voi olla hyvää ja huonoa teknologiaa. Teknologia niin kuin, tai kyvykkyydet hyödyntää sitä niin kuin oikeaa teknologiaa oikeassa paikassa, niin sitä voi olla hyvää tai huonoa kyvykkyyttä. Voi olla hyviä tai huonoja niin kuin käyttöönottoja tietyissä asioissa ja muussa. Mutta lähtökohtaisesti se ongelma on jossain muualla yleensä kuin sen teknologiassa. Teknologia on niin kuin hyvä asia, mutta niin kuin, kyvykkyydet hyödyntää sitä oikein, niin se on niin kuin se juttu. Oppiminen, avoin mieli ja avoimuus ovat avoimia kehitykselle. Ei tästä sen enempää mennään eteenpäin. Noin viimeiset asiat on, niin kuin, on niin kuin yleisesti ottaen on tulee kanssa esille tässä seuraavassa. Mut mä mietin, että tämä teema itsessään on niin kuin siis hyvin laaja ja jollain tavalla sitä pitää pystyä jäsentämään, niin mä otin tämmöisen ihan oikean elämän esimerkin yhdestä Suomen suuren kaupungin kirjastosta. Tuossa vajaa 10 vuotta sitten sain toimeksiannon sinne ja siellä sitä kautta nousi tämä esimerkki esille. Ja tässä, niin kuin mitä nyt näkyy tuossa näytöllä, niin tämä liittyy siihen, niin kuin heidän siihen lähtötilanteeseen, miten he toimii. Eli heillä oli niin kuin, kaupungin kirjastojen niin kuin, puolella oli, niin kuin raportointia. Ja tässä on niin kuin kuvattu niin kuin yksi raportti, mitä sieltä niin kuin saatiin ulos sieltä raportilla. Eli heillä oli tietolähteenä asiakkaiden tietoja, käytännössä kirjastokorttia, numeroja, ja asiakkaiden ikä ja nimiä ja muita. Ja sitten oli toinen tietolähde, jossa oli sitten lainattu aineisto. Ja sitten raportti oli niin kuin etukäteen määritelty, ja he halusivat seurata sitten, että minkä tyyppisiä asiakkaita heillä on siellä kirjastoissa. Ja raportti kertoi sitten heille, että se on keskimäärin plus miinus 30-vuotias nainen on niin kuin tyypillinen kirjaston asiakas. Ja se oli niin kuin sen siltä näkökulmalta se vallitseva totuus. Mutta sitten lähdettiin niin kuin sitten tekemään sitä mun toimeksiantoa siellä, niin mikä oli hyvin pieni, oikeastaan niin kuin päivän aikana saatiin kaikki tämä, mitä tässä tulee esille. Mutta lähtötilanteessa niin otettiin vähän toisenlainen kulma, eli lähdettiin niin kuin ihan puhtaalta pöydältä avoimen mielin innovoiden eteenpäin. Eli ei niin kuin suunniteltu sen kummoisemmin, tai tehty oletuksia, että mitä sieltä tulee vastaan, vaan lähdettiin niin kuin datalähtöisesti tutkimaan, että mitä sieltä tietoaineistoista löytyy. Ja edelleenkin meillä oli samat tietolähteet, mutta tuossa lainatut aineistot-osuudessa niin me huomioitiin myös sitten se aineiston muoto, eli niin kuin, eli onko se CD-levy tai kirja tai joku muu teoksen nimi, sitten mitä genre se edustaa, että onko se kaunokirjallisuutta tai jotain muuta, ja niin edelleen. Ja näiden kautta sitten muodostettiin
muodostettiin niin kuin visualisointi, jonka kautta aika nopeasti huomattiinkin, että kyllä, että plus minus 30-vuotiaat naiset on niin kuin siis tyypillisiä kirjaston asiakkaita, mutta sitten kun nähtiin siitä samasta näkymästä, että mitä nämä henkilöt sitten lainasi, niin sieltä nousi esille Tatu Patu ja Risto Räppäjä ja Pekka Töpöhäntä, niin aika nopeasti pystyi tekemään sitten sen johtopäätöksen, että se todellinen asia olikin alakouluikäinen lapsi. Eli se aikaisempi oletus siitä, mitä raportti kertoo, ei enää ollutkaan ihan niin kuin yhtä validi kuin se todellinen tilanne. Eli tämä on niin tämmöinen niin kuin pieni esimerkki siitä, että millä tavalla niin kuin, asioita, kun tarkastellaan moniulotteisesti, niin se voikin vähän kääntyä nurinkurin se tilanne. Ja tämähän on tosi hyvää tietoa, koska sitten kaupunkikirjasto pystyi sitten niin kuin, suunnittelemaan esimerkiksi niin kuin materiaalihankintoja paremmin kohdentumaan just niin se lapsiperheille tai lapsille tai ja sitten myös niin kuin mahdollista markkinointia ohjaamaan enemmän siihen suuntaan. Elikkä moniulotteisuus ja perspektiivillä on väliä. Eli tässähän on älyttömästi mahdollisuuksia. Nykyteknologialla pystytään niin kuin saamaan sellaista informaatiota, mitä aikaisemmin ei olla voitu saada. Ja se edellyttää aika paljon niin kuin siis rohkeutta ja sitten myös, niin kuin myös niin kuin tämmöistä digikyvykkyyttä lähteä niin kuin hakemaan sitä. Koska tässä on niin kuin tietysti myös niin kuin vanhat toimintatavat ja kulttuurit voi olla vähän niin kuin ohjata siihen suuntaan, että tämmöinen uusi tapa katsoa asioita voi olla myös pelottavaakin jossain mielessä. Kun jos aikaisemmin joku asia on ollut kyllä, niin yhtäkkiä se onkin ei. Eli tässäkin on tietenkin mahdollista. Mutta se, että miten sen toimintakulttuurin saadaan siihen niin kuin lähtemään tämmöiseen niin kuin tukemaan tiedolla johtamista siitä perinteisestä niin kuin raportointimaailmasta niin kuin, vähän tämmöiseen innovatiivisempaan ja niin kuin eteenpäin kehitystä tukevaan moodiin. Toinen merkittävä tekijä tässä oli kanssa se, että miten se tieto, eli se informaatio tuotiin, niin kuin julkaistiin esille. Eli tämä niin kuin visualisointi ja viestintä. Omassa mielessä, niin kuin siis, kun puhutaan raportoinnista esimerkiksi, niin kysehän on oikeastaan viestinnästä. Eli se raporttihan ei ole mikään itseisarvo, vaan se sisältö, mitä siellä on ja mitä sillä tavoitellaan. Eli todennäköisesti niin kuin sillä tavoitellaan sitä, että joukko ihmisiä ymmärtää asioita samalla tavalla, miten vaikka on aikaisemmin historiassa on tapahtunut tai mikä on niin kuin nykyhetkellä tapahtuu tai jos ennustaa tulevaisuuteen, niin meidän pitäisi olla yhteinen ymmärrys siitä. Ja valtaosa ihmisistä on kuitenkin visuaalisia ja enemmän kuin numeroihmisiä tai teksti-ihmisiä. Ja sitä ajatellen niin kuin, visualisointien hyödyntäminen niin kuin osana tätä viestintää niin on tehokasta. Tämä itse asiassa näkyy ihan niin kuin päivälehdissä aika paljon kanssa, että joskus niin kuin 10 vuotta takaperin niin ei ollut yhtä paljon visualisointeja Helsingin Sanomien sivuilla kuin nykyään. Eli sinne on tullut aika paljon, on tullut graafia ja erilaisia niin kuin kuvioita, jotka tukevat sitä tarinaa. Mutta esimerkiksi tässä on tämä esimerkki, että missä numero 9 luuraa, niin se on, jos numero 9 on se oleellinen tieto, niin se on aika hankala löytää täältä niin kuin numeroiden joukosta. Mutta jos me vähän sen visualisoidaan, eli maalataan se punaiseksi, niin se nousee täältä esille. Eli se, ne kaikki muut on epäoleellista, mutta se 9 on se oleellinen tieto, niin tämän oleellisen tiedon tuominen yleisölle niin kuin on niin kuin hyvä asia. Tuo vasemmanpuoleinen kuva, tietenkin sekin, jos niin kuin, tarkoitusperä on niin kuin vain tuoda tieto, niin silloinhan se ja antaa niin kuin, kuulijalle tai lukijalle niin kuin vastuu sen, niin kuin, sen oleellisen tiedon löytämisestä.
niin silloin toi vasemman puolenkin toimii ihan hyvin, mutta jos sitä haluaa vähän tehokkaammin toteuttaa sitä, niin että ymmärrämme samalla tavalla, niin toi oikean puolimainen niin todennäköisesti on se vaihtoehto. Tähän liittyen voisin näyttää nopeasti myös tästä tämmöisen esimerkin. Tämä on niin kuin vanha tuotos, mutta sinänsä tämä esimerkki toimii ihan hyvin niin kuin, millä tavalla niin kuin tietoa visualisoimalla voidaan niin kuin hahmottaa kokonaisuuksia paremmin. Eli kun tässä on niin kuin tuotu tämän Kiinan niin kuin suunnitelmista, tämä on varmasti 5-6-7 vuotta vanha tuotos, mutta ei nyt sinne häiritä. Niin tämä 250 miljoonaa kuitenkin on niin kuin vain luku muiden joukossa. Mutta sitten kun me ruvetaan tarkastelemaan sitä niin kun rinnalla niin kun jotain niin kun vertailukohtia, mihin se liittyy, niin tästä katsotaan, että New Yorkissa on 20 miljoonaa ihmistä, Los Angeles 33, Chicago, no ei käydä kaikki läpi, keltään loppuun. Eli käytännössä se on kaikki niin kuin tunnetut maailman suurkaupungit on niin kuin laskettu tässä yhteen, ja silti me ollaan pikkasen alle se tavoitteen. Eli tässä niin kuin tietoa, dataa hyödyntämällä, julkaisemalla se niin kuin selkeässä visuaalisessa muodossa, niin saadaan niin kuin sitä ymmärrystä, että minkä koko luokan asiasta oikeastaan on kysymys. Eli 250 miljoonaa, niin se on tosiaan vain luku, mutta kun sitä tarkastelee tässä, niin vertailla näihin muihin kaupunkien ihmisten asukasmääriin, niin se on jotain ihan muuta siinä silloin. Tämä oli nyt yksi esimerkki. Haasteita. Turvallisempaa olla tekemättä. Tämä niin kuin tämmöisen niin kuin moniulotteisen tiedon hyödyntäminen osana johtamista ja niin kuin siis niin kuin kehityksestä ja organisaatiossa, niin sehän niin kuin se on haastavaa siinä mielessä, että tuo kirjastoesimerkkihän on niin kuin helppo, se on yksittäinen juttu, mutta jos sen haluaa tuoda siihen osaksi ja niin kuin toimintakulttuuriin, eli niin kuin, niin se on jo silloin niin kuin vaikeampaa. Ja jos sitä ei ole mietitty loppuun asti, niin se voi olla jopa vähän pelottavaakin, eli vanhat tavat toimia voi tuntua silloin turvallisemmalta ja ajatella, että olemme vastuullisia, koska tämä on jollain tavalla vaarallista, niin ei kannata lähteä yrittämään. Mä vähän haastan tätä niin kuin, ajatusta. Ja syy siihen, miksi haastan, on se, että niin kuin, tässä tämä kehitys, missä nyt ollaan mukana, niin tulee jatkuvasti nopeutumaan. Ja tuossa ensimmäisessä keynoteissakin niin Mikko Hyppönen mainitsi tästä samasta asiasta. Eli kun jollain tasolla pitää pysyä niin kuin kärryillä, koska muuten niin kuin juna menee kovaa ja niin kuin se on jatkuvasti kauempana. Ja tähän liittyen niin kuin on myös mukana tämä niin kuin poisoppiminen. Eli se on niin kuin ehkä oppiminen on omalla tavalla helppoa, mutta vanhoista tavoista poisoppiminen on haastavaa. Ja jos me tarkastellaan oppimista niin kuin organisaation näkökulmasta, niin se on vielä vaikeampaa. Mutta niin kuin tämän tyyppistä niin kuin jollain tasolla sitä pitäisi pystyä kannustamaan kuitenkin sitä jatkuvaa oppimista ja poisoppimista myöskin, koska se on niin kuin edellytyksenä myös niin kuin kehitykselle. Ja tähän kehitykseen liittyy, niin kun tuossa juuri edellisessä esityksessä oli niin kuin useita kuntia niin kuin mukana yhteistyössä, niin ne on niin kuin hyviä juttuja. Ja se ei ole pelkästään niin kuin sitä lopputuotosta ajatella, mutta se yhteistyön kautta niin kuin löydetään niin kuin niitä, tutustutaan ihmisiin, opitaan niin kuin niitä, niin kuin millä tavalla toisessa organisaatiossa ajatellaan, saadaan niin kuin yhteisiä toimintamalleja ja niin kuin, tämän tyyppisiä tekijöitä niin kuin, kanssa, niin kuin, niissä on paljon arvoa, ei pelkästään se lopputuotos. Ja tässä on
tämä niin kuin kyvykkyys hyödyntää digitalisaatiota, niin tässä on tämä kuva, jonka olen piirtänyt tähän näin, niin sen tarkoitus on niin kuin vähän niin kuin, kertoa siitä, että niin kuin, tässä niin kuin, ainahan on edelläkävijöitä kaikessa ja sitten on niitä, jotka tulee perässä mukaan, mutta jos niin kuin jättäytyy pois kehityksestä ja kehitys menee niin huimaa vauhtia eteenpäin, niin kuin tuossa äskeisellä edellisellä kalvolla oli, niin toi gäppi tulee todennäköisesti kasvamaan. Ja se ei ole, niin kuin, se ei ole oikeastaan niin kuin kenenkään etu, että meillä on sitten niin kuin edelläkävijät tuolla huipulla ja sitten on ne niin kuin perässä hiihtäjät tai niin kuin pois pudonneet pahimmassa tapauksessa. Mutta yhteistyö on niin kun, mun mielestä niin kun, edellytys niin kun, työkaluna myös niin kun tätä ajatella. Sitten tähän johtamiseen vielä liittyen. No tuossa toi kirjastoesimerkki tosiaan, niin kun sanoin, niin se oli niin kun pieni harjoitusesimerkki, mutta siis niin kun vastaavan tyyppistä niin kun, vastaavan tyyppinen voisi olla jossain niin kuin paljon niin kuin suuremmassakin mittakaavassa. Se oli niin kuin esimerkki vaan. Ja sitten ne elementit loppupeleissä on aika pitkälle aika samoja, riippumatta siitä, että onko se niin kuin iso harjoitus tai pieni harjoitus. Mutta miten niin kuin näihin niin kuin haasteisiin niin kuin pystyy niin kuin vastaamaan, näkisin, että organisaatiossa niin kuin täytyy olla jollain tasolla niin kuin avoin mieli niin kuin uusiin asioihin, erilaisiin kyvykkyyksiin, mitä niin kuin organisaatiosta löytyy. Eli jos yksi osaa lukea ja toinen kirjoittaa, niin ne pitää jollain tavalla saada mukaan siihen niin kuin, yhteisen tekemiseen. Tämä oli siis vähän karikoiden niin sanotusti. Mutta sitten kanssa nämä niin kuin avoimet toimintamallit, innovaatiomyönteinen kulttuuri, eli sellainen, että sitä, että niin kannustetaan pohtimaan, keskustelemaan, haastamaan ja niin kuin jaetaan tietoa, sitä ymmärrystä, mitä on, niin se tukee myös ihan yhtä lailla tätä. Sitten niin yhteistyö, yhteistyöhän perustuu kolmeen tekijään, niin kuin luottamukseen, yhteisiin intresseihin ja yhteisiin tavoitteisiin. Niin näiden kolmen kohdan huomioiminen niin kuin, on niin kuin tärkeää kanssa tässä kokonaisuudessa. Sitten rohkeus, kannustaminen, mutta sitten yhtä lailla sitten tämä digikyvykkyys, eli se, että niin kuin, jos ei omassa organisaatiossa ole tai itse ei tiedä, niin on niin kuin kyvykkyys niin kuin tietää, mistä sitä tietoa saa ja tai niin kuin tietää, keneltä kysyä. Ja se voi liittyä ihan mihin tahansa asiaan, vaikka yksi esimerkiksi vaikka tietosuoja. Ja myös tähän niin kuin dataa ajatellen, niin aika usein kuulee, että jos on henkilötietoa jossain, niin heti säikähdetään ja koetaan, että nyt ei voi tehdä mitään, koska henkilötietoa. Mutta eihän se niin ole. Jos meillä on kyvykkyys hallita se tilanne sillä tavalla, että me ymmärretään, että miten sitä henkilötietoa käsitellään ja mitä voidaan hyödyntää, mitä ei voida hyödyntää. Ja tämän tyyppiset kysymykset, ne menee mun mielestä tuon digikyvykkyyden alle kanssa. Tähän loppuun kanssa, tämä on niin kuin mun henkilökohtainen suosikki tähän liittyen, jos tämän suoraan suomentaan kömpelösti, niin tässähän sanotaan, että jos minulla on omena ja sinulla on omena ja vaihdamme omenoita, niin meillä on edelleenkin molemmilla yksi omena, mutta jos minulla on idea ja sinulla on idea ja jaamme ideat, niin meillä onkin kaksi ideaa. Eli tämmöiseen lopetukseen lopetan esitykseni.